Minä olen Robert Bob Heinonen ja tämä on Oikeus ja totuus. Me seuraamme tänään kahta tarinaa. Meillä on 16-vuotias iranilaispoika Ali, joka teheranilaisella torilla jätti nälissään maksamatta pärmätsin kuivat mausteet. Ja suomalainen Jari, joka harmillisesti ryösti postin, vahingossa haavoitti kahta poliisia. Sen jälkeen hätäpäissään otti luvatta käyttöönsä henkilöauton ja epähuomiossa kidutti panttivankejaan viikon verran, kunnes hänet vangittiin. Minä olen Robert Bob Heinonen ja me katsomme nyt, mitä heille kuuluu tänään. Pikaisen oikeudenkäynnin jälkeen Ali passitettiin teheranilaiseen vankilaan. Kansainvälinen humanitaarisen avun komissio lähettää Alille kuukausittain avustuspaketin, muun muassa makeisia ja urheiluvälineitä. He tarjoavat elintärkeitä virikkeitä nuorukaiselle, jonka tulevaisuutta varjostaa 716 vuoden pituinen vankeustuomio. Kansainvälisen käytännön mukaisesti Alilla on mahdollisuus puolittaa tuomionsa hyvällä käytöksellä. Raskaista rikoksistaan tuomittu Jari suorittaa yhdyskuntapalvelua kuraattori Hirja Sipilän johdolla. Jaankosken käräjäoikeudessa Jarille luettiin 3 kuukauden ehdollinen vankeusrangaistus. Syyttäjä tyytyi tuomioon, mutta Jari valitti tuomiosta vedoten edessä olevaan nivelsiden leikkaukseensa. Hovioikeus kohtuullisti tuomiota. Jari määrättiin suorittamaan sopeuttavaa yhdyskuntapalvelua yhteensä 6 tunnin ajan. Paikka heti tälle! Kuraattori Sipilän johdolla Jarille aukeaa nyt uusi mahdollisuus tutustua itseensä. Jari, kun kokeilee! Nähtäväksi jää, saako Jari yhdyskuntapalvelun ansiosta katkaistua vaikean rikoskierteensä. Kaduuks sä yhtään? Onks sä miettinyt näitä asioita yhtään? Ei sun tarvitse mitään sanoa, jos sä et ole valmis. Sä voit soittaa mulle koska vaan. Mä puhun sun kanssa, Jari, aina. Minä olen Robert Bob Heinonen ja tämä on Oikeus ja totuus.